Ja pari kertaa rinkki. Tässä minä saa videokuvaa. Mitä parkit päällä? Varmaan poppi kuulu yhtään mihinkään. Siksi mä ajattelin, että mennään tuonne vähän kauemmas, niin saa jotain kokonaiskuvaa. Kun ei tässä saa kun joko näin tai näin. Mä ajattelin sillä, että niinku tässä kokonaiskuvaa, että millaista markettien meno on. Siinä näin valot vilikkuu eestäpäin. Ei vaan siis sillä on niinku tää koko rinki. No eihän tässä jumala näkö muutama auto. No ei se muutenkaan. Mutta vaan kuinka kautta, ei siellä näkyy sitten valopisteet. Eikä tota kameraa tossa tai käärikö mulle kuvaa oikein?
Ei oo. Kaikki puhelimet on. No menkö? Mitä väliä? Humala saa olla. Aina. Mä otin muuten sen tupakkaaskin meissä. Voi olla aika huvittava kattoa sitten. Sä mennään tohon pihalle kuvaamaan. Tää on ainakin joku tullut kysyä. Tää mä tuin sen kuvaan. No mitä ton nuo varmaan välittää siitä persettäkään. Muuten lämmöt nousee niin paljon. Tää on loistavaa. Siellä on nestettä sen verran, että kyllä jäi sitä nousta. Ai tähän ajele. Rinkkiä vielä.